Joo, ajattelin tuossa tekasta tytölle, se halusi semmoisen korupuun. Tehdään nyt semmosesta vehkeestä, mitä tuossa on roskalavalla. Tuosta otetaan pikku pala pohjaksi. Ja sitten on tämmöistä harjateräistä ohutta. Väännellään siitä. Joo, nämä olisi nyt esipuhistettu. Hitsataan tuosta pää yhteen ja ruvetaan vääntelemään. Nyt ruvetaan laittamaan nuo oksat. Sitten löysin tämmösen, tää on jostain laakerista varmaan, niin menee justiinsa tähän sisään. Sehän on huippu. Sitten ne juuret niinkö tänne laitetaan. Ja näihin voi tökkiä jotain. En tiedä mitä, mutta kai niihin jotain. Nyt siinä olisi pohja hitsattu. Nyt pitää vaan vähän tasoitella ja that's it. Siinähän se niinkö ois, mutta kyllä me tajetaan laittaa maali päälle. On se niin vaikea puhistaa ja näin niin.